Mä huomasin, että kun mä editoin tätä videota, niin tulee vaan uusia ongelmia. Eli ei saa tehdä sellaista positiivisuutta eteenpäin menemisen tunnelmaa, mutta pahaa mieltä on tällä videolla sitten. Eikä muistutuksena, jos nyt jotenkin ette ole saanut tätä kokonaiskuvaa, niin jakopää ääntää, vaihelaatikko ääntää ja kolisee, ilmastointi inisee ja muita pikkujuttuja. Esimerkiksi takakontti täytyy veellä. Ja koska mä puhun tulevaisuudesta, niin ongelmat ei lopu siihen, vaan tulee ihan uusia ongelmia sitten näiden lisäksi jatkossa. Mutta jotta jäisi näissä videossa jälkeen, niin katsotaanpa näitä juttuja tässä. Tämä nyt lähtee siitä, että mä höpötän vanhassa monologissani, että jos se jakoketjun paukettaisi, sieltä kuuluva ääni johtuisi siitä, että tuolla on öljykanavat tukossa. Se, että jos on öljykanavat tukossa, siis jos tätä on laiminlyöty, niin kuin tämä selvästikin on, tulupat oli loppuajettu ja kaikki on loppuajettu, niin jos on likainen tuo kone ja sellainen öljykanavat jotenkin tukossa, niin mä voisin kuvitella, että öljynpainella toimivat variaattorit ei toimi kunnolla, eikä ehkä ne kiristeekään. Ynnä muuta mielenkiintoista. Niin. Mulla on yksi epätoivoisen miehen viimeinen teko, mikä on ihan hyvä tehdä tälle muutenkin. Mä otan tonne tuon moottoripuhistusaineen. Mähän on vaihtanut tää vielä öljyä. Mä en tiedä tästä öljyn viskotiliteetistä, mutta se on niin ihan ok. Se on aika ohutta, mutta ei se ihan vettä ole, en tiedä. Niin teen sen. Mömmöt sisään, käyn kaupassa hakkeen. Tuolla oli yksi Kiinnitin kumi, joka oli entinen tässä semmonen, niin mä hain sen kaupasta. No niin, kauppalaiset on tehty ja siinä katsoi matka-aikana sitten käppäröitä, että miten vaikka nokkaakseli käyttää, että mitä kaasuläppäkoteilo tai tämmöisiä juttuja ja kaikki näytti ihan hyvältä. Ei ainakaan tuohon taltioitunut semmoisia mitään katkoksia, että nykimistä ja muut voi olla sitten ken tietää. Nykiminenkin on vähän, että tuo vaihelaatikko ei ainakaan lievennä sitä. Ja taas avaan tästä. Auton on vähän ylhäällä, että pukit laittaa sinne tietenkin. Tämä on se vielä tuossa käyvässä. Siellä nyt on tosiaan litkut sisällä. Huuhtelulitkut. Eli öljyn vaihto tehdään. Samalla pannaan täältä tämmönen. Tai siis tämmönen. Jospa se tähän kävisi, eiköhän se käy. Mä on niin jäykkiä. Tämmöstä ei pitäisi niin heilua käjellä. Mä heiluu kyllä käjellä. No, vaihdetaan, se oli halpaa. Samalla menneekö auto ylhäällä? No niin, tehdään ette kuule mitään, mutta minäpä kuulen. Ääniä on taas kuunneltu ja kuultu. Sitä aina sanotaan sitten. Joo, ne sanoo paljon asioita, mutta ne sanoo myös sen, että kuuntelin nuo kaikki apulaitteet läpi. Mikä apulaite ei täällä äännä. Ei ainakaan sitä pystyisi kuuntelemaan niin kuin kaikista kultasainen siinä, kun ottaa ei siinä muuta kuin, että ottaa nyt näkyy vaikka tuo ohjaustoistojen pumppu, niin tuolla laittaa ja vähän kuuntelee. Ja tuolla näkyy vähän laturia ja sieltä kuuntelee. Ja kaikkea muutakin on kuunnellut. Ilmastoinnin ja muu. Niin kuuluu mielestäni niin tuolta takkaa se ääni ja siellähän se on jakoketju ja vesipumppu. Ja sehän tässä nyt on jo havaittu tosiaan, että nyt mä huomasin, että enempi tänne kattoon, niin se enempi täälläkin on käyty. No. Eli tästähän puuttuu itse asiassa, tässä pitäisi olla muovi ees.
Ja sitten huomasitte jo, että tuolla alkinaisia pultteja tuolla sojottaa ynnä muuta. Täällä on kaikesta jälkeen, että joskus tuolla on käyty. Se ihan hupsujakin hommia teet samalla, kun on niin käsi ulottuvilla. Huohotusventtiin tämä kalvo katto, että se on evyt. Ja jos se olisi ollut ihan mänkissä, niin sitten se olisi ollut syytä putsata. Mä tietenkin ottaa oikein päin takaisin. Noin. Olen tässä nyt pitkään elämänvalintoja niin miettinyt ja tuota kanssa asennettua se on semmoinen mikään työkalu. Sitten kone pois, niin se voi vaihtaa. Kyllä helmaa tuosta tuota etukulumaa ja tuota takakulumaa samalla miten tein jo toiselle puolelle aikaisemmin. Vähän vaan suihkasi sinne. Ettei se ole ihan valakoinen se pohjamainen. Liimasinpa nuo listat tuohon tuossa nuo kuivuu molemmilla puolilla vähän niin pönkätty ja toki voisi kyllä jonkun painon vielä laittaa lisää tuohon keskelle. Että tulisi edes jotakin niin onnistumisen tunteita tästä. Juu, kaiken tämän niin säätämisellä, eli mömmöt nyt on koneessa ja sitten sillä ajettu ja se jakopään pauke lakkas. Eli todennäköisesti se oli niin mänkissä, että se huuhteluaine ja uudet öljyt, tai sitten oli tosi huonot öljyt, auttoi siihen, että se nyt saa piettyä öljynpainetta ja se ketjun kiristäjä toimii ja se ei hakkaa se ketju enää, sillä se tämän kuulosti siltä, että se hakkas se ketju, ihmetti ei posahtanut koko kone. Nyt se on vaan niin loppuun ajettu ketju, eli se vaan hiissaa siellä ja kuuluu semmoinen kuluneen ketju ääni, mutta se niin uskaltaa ajaa. Ja paljon on ajanut, ehkä joku 1000 kilsaa sitten ja vaihelatikkohan uudet öljyt laitettu. Se auttoi mutta 3 ja 4 on loppu. Eli jos nostat jalan kaasulta, niin heiluu vaihekeppi ja ujeltaa 3 ja 4. Muut vaihteet tuossa, että ne toimii ihan ok. No niin. 2 viikkoa kesti toimitus, monta tuntia piti YouTubea selata ja lähetellä kuvia tästä lukkopultista, mikä tuolla on. Ja tämmönen on nyt tullut. Nyt me kokeillaan sitä. Katsotaan, voiko ensin ihan käsiin. Mites tämä nyt? Noin. Noin ja no ei se kyllä käy. Ei niinku mitenkään ole menossa sinne. On kyllä kovin saman näköinen. Tuo levettiäkään tästä. Tämä auton kanssa onnistui mikki. Tää on niin lähellä, että se niin lähes ottaa. Se löytää semmosen kohan ja se voi katsoa, että miten se pitäisi siihen mennä. Tehdään se sinne sopivaksi. Tekee senkin tuhua tuolla. Joo, kaikkialla alkaa olla kokeiltu. Tämä on ihan pilalla tuo. Se on siellä niinku olla vanteessakin se pultti. Mut täällä mä nyt sitten hoksasin, kaikenlaista on kokeilu. 24 tuuman hylsy menee tuohon noin, kun se hakkas. Kun se on pyöriä se kanta siellä, niin se menee niin kuin siihen päälle pyörii tyhjiä. Sitten mä tietysti vähän pystyn täältä hitsaan tuolla niin hylsy siihen pulttiinkin. Ja ei se jäänyt siihenkin yhtään. Tämä on siis se suunnitelma nyt. Mä otin tämän kuvauksen siksi, että mä nyt väännän tämän auki, että näette kuinka älykäs mä oon. Noin. Sinne on mämmiä veetty nyt ja siinä pikkusen jäähtynyt. Täältä näin ja aletaan aukaisee.
Eikös vaan? Heppo homma. Totta kai se jää tuo. Se jättää hylsynkin satana yhtään tuo hitsaus. Tuolla keulassa se onkin sitten niin täynnä niitä mun hitsauksia, että sinne ei saa mitään, mutta itse asiassa ne aika hyviä, että tuonne saa se puukon toivottavasti työnnettyä. Tämä on tämmöistä huonekaluputkia, niin tapallaan helposti läpi ja se on muutenkin niin metallina huono, mutta sen mä tiedän, että ainakin sitä pystyy hitsaa. Annahan suojalasit päähän kun hitsataan. Sieltä nuu ja otetaan 6 kilowattia ja mennään tänne seisoon tuon kipinen päälle. Huh. Vähän lämmin vielä tuo. Mitä tapahtuu? Ai. Pikku juttu. Hehe. Tiukkaa on laitettu. Kamahan se on tuolla nollassa. Tuo muutama kertaa. Mä oon hylsyn tuohon hitsannut. Mä pystyn sitä vääntämään sitten niinku näin. Mä sain kahdesti pettänyt, että se on hitsattu taas. Ja mä sitä ajattelin, että nämä kaikki tavalliset täältä. Vähän löysästi vähän tiukalle, jos se auttaisi tuota, mutta mä oon vetty kaikki niin tiukalle, että todennäköisyys sille, että mä saisin tuo auki, alkaa pienenee. Kattokaa. Niin mitä luulet, että auki joko tuo? Vitun vittu. Pitti paljon enää kuvailakka. Nyt on vetänyt tuolla puikolla. Vetänyt tuolla puikolla niin pitkittäisiä tämmösiä. Sitten tuohon hylsyn päälle tahallaan mennyt läpi tosta, kun se hylsy on syvemmällä, että se sinne menisi se hitsaus. Sitten kun se vähän jäähtyi, niin mä vielä vettiin uudelleen ja uudelleen, eli se on aika paksusta, kun tavallaan kautta tuolla puikolla nyt tehdä tuosta huonekalumetallista kestävämpää. Ja. Sitten kun vähän tuosta vääntää, se taas napsahtaa poikki. Katsotaanpa sitä vaikka, kun se napsahtaa poikki sitten. Mitäpäs muuta me siinä halutaan? Joo. Pultti. Mitä se olisikin kyllä sulle ehkä tullut? Mistä piti ottaa? Saa siitä avuksi siitä päästä. Työnnä. Vääntyy tämä. Ei vääntynyt tämä, kun ihan oikein. Jotakin sillä tapahtuu. Niin siis joo, mä näin kun se nitkahti kyllä, mutta että mikä sillä nitkahti. No sillä ei ole mitään vielä, se pitääkin vääntää. Kun sulla kävi niin, koska... No niin, se on siinä. Se on aivan satana vitulla. Koko päivä. Takkaa lähti, eestä ei lähde. Kaikki on koitettu. Toki on koko ajan ylikuumenee. Hitsaa minuutti, odota 10. Täällä näkyy näitä työjälkiä. Viimeisin kokkelo oli tämmönen. Tämmönen kun on hylsyt ei oikein tuonne jäänyt. Niin tuo piti, mutta sitten se lähti tuolta toista päästä. Aika lujaa voima siihen saa, mutta nää on eestä vetty niin tiukalle.
Mutta on paljon vähemmän hylsyä, ei vitti ihan näitä laittaa pakkiin takaisin. Että näistä nyt ei saakaan pois. Vieläkin kuumata. Joo. Ainakin on koetettu. Nyt on oikeasti koetettu. Päivä kuluu. Nyt on 3 viikkoa mennyt. Oikeastaan renkaiden takia. 2 viikkoa otin sitä hylsyä. Viikon otin aikaa tuohon lähikorjaamolle, missä niillä on semmonen vaatimaton homma, että ne saa sitten... Akku on tyhjä, niin just. No niin. Me tietää sekin. Sellaista. Tuon säädön jälkeen, kun oli sitten lopulta sanonut auton taas käyntiin, niin vein se sitten tuohon luottokorjaamolle, että tekevät tuon työn pois. Eli takahan mä sain ne auki. Mutta mä en 2 päivää oikeastaan. Mä laitoin sinne 20 itse siinäkin hylsyjä ja kiinni ja tein niinku kaiken. Mä tein tosi paljon, mikä ei näy siinä videolla ja se oli kauhia. Ja se vaan ei, mä en saanut niitä sitten, se oli pakko uskoa. No tässä mun lasku, se oli 50 avata ne, että puoli tuntia töitä meni sitten, kun vei asiantuntijalle, jolla on kunnon vehkeet. Että jatkossa sitten suosittelee semmoista. Ja kommenteissa oli tosi paljon puhetta siitä, että lähtisikö vastakirjahylsysetillä. Mullahan oli tämmönen, on tämmöistä käyttänytkin mesuksekkäästi, mutta tuossa se ei mahu sinne tuommoinen hylsy sinne päälle ynnä muuta ja kaikenlaista. No, ne renkaat on nyt pois paikaltaan tai pultit on ja tässä nyt laitetaan vaikka mennä pyörillistään, kun mä vähän että suihkuttelen maalilla. Maalilla siinä siistin, koska ne siinä palojälkiä ja muuta, että niissä on kuitenkin hyvät renkaat. Niin pyörikö se video tässä. Niin. Samaa todetaan, että paljon on tulossa. Ja mä muutan pikkusen tämän auton kohdalla tämän videoeditointia silleen, että lyhyempiä videoita ja tiheämpää, kun kaikkiana valittaa ihan aiheestakin, että pitäisi julkaista videota useammin. Ja se on itsellekin aika hankalaa, että sulla on 100 gigaa videota siellä niin kuukaudelta sikisokin kuvattu ja koetat siitä lähteä editoimaan, niin koetan vähän tiivistää tätä. Toivottavasti kuitenkin mielenkiinto pysyy tähän. Eli jatkoa on todellakin tulossa. Olen akkubisneksien myötä nyt sitten, tuossa olisi 1 akku, mikä pitäisi huoltaa vielä, niin tehnyt päätöksen jatkaa tämän auton kanssa ns. Loppuun asti. Se on ehkä yksi huonoimpia päätöksiä, mitä on nyt tehnyt, mutta sanotaan näin, että on nyt tässä niin kuin all in ja jatkoa on siis tulossa. Siihen asti, hei hei! Todella tyylikkäät. Ehkä tämä työpiste ei ollut nyt kaikkein kehittynein tässä, mutta kyllä se näkyy, mutta se on kyllä hyvää silti. Se on hyvä.